Finavia on lentoasemayhtiö, joka johtaa ja kehittää 20 lentoasemaa Suomessa. Työskentelen Finavialla matkustajapalveluiden yksikön vetäjänä ja Finavian monikanavainen asiakaskohtaaminen on osa meidän yksikön toimintaa. Finavia haluaa kehittää aina toimintaansa ja erityisesti asiakaskokemusta ja halusimme uudistaa meidän monikanavaisen asiakaspalvelujärjestelmän. Ja pitkän kilpailutusprosessin jälkeen päädyttiin sitten Exoveen ja Freshdesk-järjestelmään. Meillä oli aikaisemmin useita eri asiakaspalvelujärjestelmiä eri yhteydenottokanaville. Ja havaitsimme, että kun meillä on yksi järjestelmä, niin matkustajien palveleminen on helpompaa ja se on paljon helpompaa myöskin työntekijöille. Meillä oli tärkeää, että järjestelmä on helppokäyttöinen ja että me saadaan kaikki yhteydenottokanavat samaan järjestelmään. Ja sen lisäksi haluttiin myöskin mahdollistaa se tulevaisuuden kehitys, että ei tehdä hankintaa pelkästään tähän hetkeen, vaan myöskin niihin tulevaisuuden tarpeisiin. Yhteistyö Exoven kanssa on sujunut hyvin, että jo käyttöönottovaiheessa meille syntyi hyvin vahva luottamus puolin ja toisin. Sitten käyttöönottovaihe sujui suunnitelmien mukaisesti ja ollaan saatu sitten meidän kysymyksiin paljon tukea myöskin käyttöönoton jälkeen. Matkustajille yhteyden ottaminen on helppoa ja he saavat ratkaisun nopeasti. Henkilöstölle työskentely on sujuvampaa ja meille Finavialle kokonaisnäkymä asiakkaiden yhteydenottoihin on paljon selkeämpi. Pystyn ehdottomasti suosittelemaan tuleviin asiakaskokemuksen kehittämishankkeisiin.